joku se opastus, ei vähintään se opastus. Tai sitten siellä voi lukea myös paikka. Auton paikka aina tuolla välillä. Joo, näin on. Tästä tulee hieno. Toista siun. Katraus. Konstruiri. Voit filmata, vaan anna se kameran. Vai. Sekäs? Siellä oli muuten tuuli väärinpäin. Ne luultavasti ei. Ei lähekkä. Tuuli takkaa. Niin. Se kohta lähtee kovempaan. Siinä keikahtaa. Siitähän tuo tie menee. Joo. Kuulisin yllättäen valehtelee. Niin on. Tämä oli nyt se Norris Weinstein. Joo. Onko sulka hyvin? On. Mikähän se... Don't play him and they have to play him. Yeah, it's an awesome. Again, Papa. Oh, that one, that liegt am Schnee. Schau mal, da können wir noch früher.
Onko se kieli? Totta kai saa kuvata. Tämä paikka on Dachau. Mistä näistä tiedät? Kirjain niin oman nimen, että sitten käyvät noutamassa, kun ne haluavat. Jaho! Pääsää tot perkele asia. No. Joo. Se on 16 uunia jonossa. Tässä on vain 4. Onko se ollut tuppaa tuossa noin? Type of